Pepsi! Olet ehjä! Niin olen. Herra haietsi laatikosta varaosia ja löysi minulle uuden pillin. Jaa, kuinka voit? Oi, tosi mahtavasti. Itse asiassa mieleni tekee ihan laulaa. On sulla ystävä. On sulla ystävä. Sä muista ystäväsi sanat nää. Hyi, on sulla ystävä. Jee, on sulla ystävä. Voi, sinä olet jo niin iso tyttö. Osaisitkohan sinä jo ajaa autoa? Joo, mä voin opettaa. Hyvä huolissasi. Bändistä vai? Nää, kaikki loppuu aikanaan. Olen ylpeä sinusta, cowboy. Sitä paitsi, loppujen lopuksi onhan Buzz Lightyear pitämässä minulle seuraa. Äärettömään ja sen yli. Hetken mennään meitä lämmittää. On sulla ystävä.